En kylläkään tässä ihanassa Koskassa, muinaisessa Inkavaltion pääkaupungissa, vaan on asunut tuolla pohjoisessa rannikolla Piurun kaupungissa. Ja on ollut siellä Simomaa ohjelman Harkon kautta opettamassa enkkua Maria Montessori de Piurun yksityiskoulussa. Ja aluksi mä vähän harmitti, kun mä tajusin, että se on tosiaan rikkaiden ihmisten yksityiskoulu. Mutta nyt olen miettinyt, että se oli kyllä hyvä muistutus mulle ja sulle siitä, miten monimuotoinen tämä on. Myöskin se, että ainahan puhutaan, että Suomessa on maailman paras koulutuslaitos ja perusta sitten yhdessä huonoin. Niin ei se mene ihan niinkään. Monesti saa itse kyllä nostaa hattua sille, miten paljon luovuutta ja semmoista taiteellista ilmaisua tuolla koulussa painotettiin. Tanssia ja laulua ja esiintymistä. Ja kyllä oli suomalaiselle opettajalle oppimisen paikka perukin, eikä niin kuin aina vaan toisinpäin. Tietenkin ne valtion koulut on varmaan se kääntöpuoli, mutta hyvä muistutus monimuotoisuudesta. Tämä on tosiaan tosi suuri maa, tässä on miljoonia ihmisiä, rikkaista köyhiin, rannikolta viidakkoon ja vuoristoon. Senkin puolesta ihan mahtava paikka matkustamiseen. Itse olen tosiaan ollut enimmäkseen siellä rannikolla viettämässä semmoista beach-elämää. Nyt olen täällä vuoristossa. Kävin Machu Picchulla muun muassa, upea paikka. Vielä olisi viidakko näkemättä, mutta tammikuussa olen menossa sitten takaisin sinne rannikolle pitämään enkkukerhoa lapsille, jotka on kesälomalla. En voi muuten kyllä suositella kaikille tätä maata, aivan ihana monipuolinen paikka.